Lämpimästi tervetuloa takaisin Putouksen pariin. Mainoskatkolla Hybridi TV:n omistajat siellä kotona ovat äänestäneet, että näemmekö me seuraavaksi lastensarjan Telekarit vaiko urheilurealityn kolmen tähden maailman cup. Ja voittajaksi selviytyi tällä viikolla Keltainen joukko! Telekarit! Näin se on! Shirley, sä voit tulla. No niin, me ei sua nyt sit nähdä näyttelemässä. Tässä olisi ollut... Tämä oli ihan turhan takia! Näin on. Mutta Shirley, sä varmaan löydät tästä myös hyviä puolia, koska... Niin kuin mitä? No esimerkiksi sen, että teidän kohtaus on ollut Martin Aitolehdi ja Shirley Karvisen kissatappelu, että ainakaan Martin ei suutu sulle nyt tästä. Totta. Sait pikkusen huolissa siitä, että pitäis Martin kerrankin päästettiin, että ei. Niin. Näin se menee, kun päästään kansan äänestämään. Mun mielestä niin tämä osio on loistava osoitus siihen, demokratia on rikki. Mutta kiitos paljon, kun tulit. Mihin sä ajattelit tästä lähteä? No mä lähden synttäreille, mä lähden viihdittelemään, niin mulla on kaikkea hyvin. No niin hei, menkää kaikki omaan niin, te ootte ne ansainneet. Rakkaat ystävät, seuraavaksi me näemme upean, nerokkaan, kaikkien äänien arvoisen. Itse mä ootan tätä, kyllä on hienoa nähdä. Jälleen kerran, Telekarit. Hybridi. Hybridi. Putki. Putki. Matka. Matka. Taulu. Telekarit. Telekarit. Vastaavat HD. HD. Iso hali. Telekari Tuokio. Telekari Tuokio. Mie on niin Hybridi telekari ja mie huostelee, että minun lempiesineeni on kaakosijätimen sininen nappi. Kaakosijätimen sininen nappi. Mutta missä on niin Hybriditelekkarin kaakosäytimen sininen nappi? Missä on niin Hybriditelekkarin kaakosijätimen sininen nappi? Onko se kaakosijätimen punaisen napin vieressä? Ei oo! Telekkarit ottaa nyt kuvaputken kätteen ja kahtoopi kunnolla. Onko sininen nappi punaisen napin vieressä? Ei oo! Voi Veikkone! Miehän niin löysin niin sinisen niin napin niin. Putkitelekkaria on niin Hybriditelekkarin kaakosijätimen sininen nappi! Nyt taisi putkitelekkari syyä ihan vierän sinisen napin. Iso